Ollapa Röhkön kanssa täällä Yläjärvellä. Tällä Yläjärvellä on iso merkitys minun ajatteluun ja asioiden pohtimiseen, kun siellä aina monesti käppäällä ja ollaan. Monenlaisia ajatuksia tulloo, kun kahtselee näitä maisemia. Myöhän täällä lähes joka päivä Röhkön kanssa kävellä ja pohditaan. Mutta tuossa niin kulttuurista ajattelin muutaman sanan sanoa, että silläkin on hyvinvointi iso merkitys. Kuka meillä Kiuruvedellä on monipuoliset mahdollisuudet harrastaa kulttuurijuttuja. Teatteria, musiikkia, on hyvä kirjasto. Se lukeminenhan kannattaa aina. Ja sitten on tietysti tämä iskelmäviikko. Pitkän linjan perinteinen tapahtuma, joka on näkyvin markkinointivaltti Kiuruvedelle. Ja näistä kulttuuripalveluistakin meidän on syytä pitää kiinni. Ne edistää luovuutta ja henkistä hyvinvointia ja antaa ihmisille elämyksiä. Se on keino irtautua arjesta. Tämäkin on tämä kulttuuriteema tietysti isompi, mutta näin lyhyesti ajateltuna, niin se on osa hyvinvointia kulttuuripalvelut. Itekin on jonkin verran sitä harrastana ja mukavata hommahan se on teatteritouhu. Niin siinä pääsee mukavasti niin kuin itsensä haastaa. Sitten tullaan niitä onnistumisen elämyksiä. Sanotaanko näin, että pidetään yhdessä kiinni meidän erinomaisista kulttuuripalveluista. Ja mitä meillä täällä on. Näin lyhyesti sanottuna. Myöpä siellä Röhkön kanssa jatketaan tätä käppäilyä. Niin kato, se pyörähti luovasti, mutta sepä ei haettu mitään.